Thank you.
Riekkinen ja ensimmäinen. Ja tuommoisen hyllyn laajalle tuommoisen raakson soita. Ja aplodit kovaa pitää olla. No niin, kiitoksia. Ja sitten muita ei ole kuulunut. Eli ne toimitellaan perästä. Minulla on tässä seuraavaksi voimamies ja voimanainen. Traktorilla killunta palkitaan seuraavaksi. Antti Lukkarinen, voittaja 3 sekuntia. Niko Pulliainen 3,4 sekuntia toiseksi. Ja kolmanneksi vielä Antti Lukkarinen 3,6 sekuntia. No, palkinnolla ei oikein hyvää menekki, tai tämä joutuu myymään huutokaupalla nämä viimeiset. Voimamies ja voimanainen, otetaan sitten voimanainen ensiksi, voittaja. Tiia Tiusanen, aika 33.38. Taputuksia kuuluu tyttävä enää, mistä tulohan se sieltä. Toinen Emmi Päykkönen, 35.30. Ja kolmas Anne Marttinen, 44.58. Tämä oli vetävä sarja, kaikki palkinnot kirjaksi. Ja sitten se voimamies, Sami Kolehmainen, voittaja, 19.59. Ja Henri Voutilainen, toinen, 19.87. Ja Antti Markkanen, kolmas, 20.95. Varsinaisen traktorivetokilpailun palkitsemisen seuraavaksi alle 3-litraset Connite, Ossi Uronen, voittaja. Aika 0.14.85. Rapattila. Rote. Antti Räisänen, Kerisalo, tuli toiseksi. 24.07. Häviten 9 sekuntia. Kolmas Viljami Laukkanen. 40.40. Kolme palkitaan, sitten ruvetaan vielä on 4 ja 5 tässä sarjassa. Jarmo Taskula Lappeenranta. Onneksi olkoon. Oli vissinkin samassa jo Harris, kun ei lue kuin MS ja niin edelleen. Ja viides oli Topi Karppanen Lappeenrannasta myöskin. Seuraava sarja, alle 4 litraa. Anssi Turunen on voittaja Savonlinnasta. 0.16. 84. Ja toiseksi voitto Kivimäki, Alavieska, 18.93, 2 sekuntia häviten voittajalle. Kolmas Niko Löytäinen, Varkaus, ja 20.19 sekuntia. Sitten muut osallistujat, neljänneksi Saku Tolovanen, viidenneksi Janne Piili, kuudenneksi Niko Takkunen, seitsemänneksi Paavo Ketti. Sarja alle 5 litraa. Voittaja Anssi Turunen, Savonlinna, 21.90. Toinen Tomi Juutilainen, Rantasalami, 23.11. Kolmas Saku Tolovanen, Varkaus, 26.11. Ja neljäs sija oli Pasi Pulkkisella ja viides Jeremias Nokelaisella, molemmat viimeksi mainitusta Rantasalamelta. Seuraava sarja on alle 6 litraa. Juha Viuhkonen Kouvolasta, 0.20.05. Ja toiseksi Eetu Partanen Jaroisista, 32.31, hävitellyt voittajalle 12 sekuntia. Ja kolmatta ei ole tässä sarjassa, oli vain 2 osallistujaa. Alle 7 litraa voittaja Ilomantsinen Tuomo Nissinen, 19.57. Ja toiseksi tuli Riku Nevalainen, 19,
93. 0,36 sekuntia hävisi. Ja kolmas Jori Ryyppö, Kerimäki. 20,75. Neljäs Kerimäen Ossi Muhonen. No niin, sen verran komento takaisin, että tuossa alle 7-litrassa sarjassa olikin vielä noita kilpailijoita toisella sivulla, mutta niitä ei enää palkita, niin viidenneksi tuli Mika Kohvakka, kuudenneksi Jeremias Nokelainen, seitsemänneksi Joona Vors ja kahdeksanneksi Juuso Poutanen. Sitten on vielä yksi sarja palkitsematta, se on yli 7-litraset koneet. Eetu Noukkala, Ummeljoki, 0,20-52. Toinen Tuomo Nissinen, 0,22-69. Ja kolmanneksi Tomi Juutilainen, Rantasalmi, 25-14. No niin, kiitoksia kaikille yleisölle ja kilpailijoille käynnistä ja tervetuloa ensi vuonna uudestaan. Ja ilmat on ollut kaikki 16 vuotta, ei ole vettä satanut, että sen tiedätte jo valmiiksi, ensi vuonna ei saa vettä silloin, kun on rakkarin vetokisa.